Vuonna 2015 julkaistiin tekoälyn avoin kirje, jonka allekirjoittajina ovat muun muassa tiedemies Stephen Hawking ja monet automaation ja tekoälyn johtavat kehittäjät ja tutkijat ympäri maailman. Tällä kirjalla he halusivat tuoda esille niitä massiivisia hyötyjä, joita tekoälystä on isojen globaalien ongelmien ratkaisuun. Tällaisia ongelmia ovat muun muassa köyhyys ja siihen liittyvät lieveilmiöt. Mutta he halusivat myös korostaa niitä lyhyen ja pitkän ajan välin ongelmia ja haasteita tai jopa sudenkuoppia, joita meidän tulee välttää. Näistä esimerkkeinä tuotiin lyhyellä aikavälillä esimerkiksi itseohjautuvien autojen ja niihin liittyvät eettiset asiat ja pidemmällä aikavälillä huoli siitä, että emme rakenna jotain, mitä emme täysin pysty hallitsemaan.